Pienet talvit. Vähän tuolla vielä tuommoista kaunista aurinkoakin paistelee. Lunta maassa. Tosin ei kai kauaa. Viimeiset omenapuun lehdet vielä siellä sinnittelee puussa. Eikä meinaa ymmärtää, että niitä ei kuuluisi pudota. Tänä vuonna on hyvin erikoista. Tammi on tiputtanut lehtensä ennen kuin tuli lumimaahan. Yleensä nämä tiputtaa lehdet siihen lumen päälle ja sitten niitä raaputellaan keväällä sieltä lumen ja jään sijasta pois ja pitkin syksyä. Tänä vuonna toisin. Onpas vesi korkealla. Tässä Loimijoen rannassa on täällä Vanhankosken lehtoalueella ja tuo näkyy se Vanhankoski itse asiassa kohistaa siellä. Lumet pois. Hyvä. Kosken kohina vaan taustalla kuuluu. Hiljaisena humuna. Nyt varovasti, ettei löytyisi. Tää on kyllä yksi mun lempipaikoista täällä Vanhankosken lehdessä, kun tää on tämmönen juurakkoinen ja tämmönen vanhoja puita ja on kaatuneita. Täällä on sammalta ja vaikka mitä. Tää on vissiin se vanhan joen uoma, se kohta, missä se joki on aikaisemmin kulkenut, mutta sehän on nyt tuolla vasemmalla aika pitkällä, mutta tää on aika hieno kohta. Silloin vuosia sitten, kun oli Tapanin myrsky, niin sehän jätti tänne kyllä aikamoiset jälkensä tälle alueelle. Puita kaatu valtavia määriä ja polku on avattu sen verran, että käveleen pääsee, mutta näitä kaatuneita runkoja on paljon.